Hei ystävät, me olemme Suomen suurimmassa kulttuurikeskuksessa nimeltään Kaapeliteräs. Vikart teatteri on tää. Osallistumme mielellemme Euroopan union kulttuurihankkeeseen nimeltään TAF. Teatteri ja sota. Hanken tavoitteena on tuoda ukrainalaisten nuorten näytelmän kirjailijoiden uusia tekstejä, uusia näytelmiä eurooppalaiselle yleisölle. Kaksi muuta hankkeen osallistujia on Kibbutz, kulttuurikeskus Saksasta, ja All Ukrainian League of Authors, Kiovasta. Suuri ukrainalaisen uuden draaman festivaali. Odota sinua Helsingissä. Vikart teatteri.